Hei! Tiesitkö, että Kansalliskirjasto tallentaa myös suomalaisia verkkosivuja? Niitä on tallennettu suomalaiseen verkkoarkistoon vuodesta 2006, jolloin uudistettu tekijänoikeuslaki mahdollisti verkkosisältöjen tallentamisen. Osoitteessa verkkoarkisto.kansalliskirjasto.fi voi selata, mitä kaikkea verkkoarkistoon on tallennettu ja milloin. Vuodesta 2008 Kansalliskirjastolla on ollut lakisääteinen velvollisuus kerätä verkkoaineistoa. Tähän mennessä sisältöjä on kerätty jo yli 300 teratavua ja sitä tallentuu koko ajan lisää erilaisilla keräyksillä. Näitä ovat jokavuotinen Suomi-keräys, joka sisältää tallennuksia suomalaisista .fi ja .ax-päätteisistä sivuista. Lisäksi tähän sisältyy suomenkielisiksi tunnistettuja sivuja. Teemakeräykset ovat tiettyjen aiheiden syvempiä keräyksiä. Ne sisältävät verkkosivustoja sekä sosiaalisen median sisältöjä. Lisäksi on käynnissä jatkuvia keräyksiä, joissa tallennetaan esimerkiksi sanomalehtien verkkosivuja sekä sosiaalisen median sisältöjä. Verkkoarkistoon tallennettavien aineistojen kartoitusta ja keräyksien ideointia pyritään tekemään myös yhteistyössä eri tahojen kanssa. Esimerkiksi tutkijoiden, asiantuntijoiden sekä laajemminkin yleisön kanssa. Muistatko muuten, millaisia 2000-luvun alun verkkosivut olivat? Verkkoarkistossa näkee, miltä verkkosivut ovat näyttäneet niiden tallennushetkellä. Tallessa on siis paitsi verkkosivun sisältö, myös sen visuaalinen ilme. Tehtävämme on tallentaa verkkoarkistoon edustava ja monipuolinen otos suomalaisesta internetistä. Verkossa on paljon sisältöä, joka on samalla lailla merkittävää kuin painettu kulttuuriperintö. Mutta katsotaanpa sitten, miten näihin aineistoihin pääsee käsiksi. Verkkoarkiston sisältöjen tietoja voi sen hakemistosta selata missä vaan nettiyhteyden päässä. Tallennetut sisällöt sen sijaan ovat tutkittavissa vain vapaakappaletyöasemilla. Verkkoarkiston etusivun päähaulla voi etsiä kaikkea, mitä verkkoarkistoon on tallennettu. Muilla välilehdillä voi etsiä teemakeräyksissä tallennettuja aineistoja. Välilehdillä voi hakea teemakeräysten aineistoja myös tietyistä keräyksistä tai kanavista sekä rajata hakua. Ohjeet-sivulta löydät tarkemmat ohjeet sekä infosivulta tietoa, mitä verkkoarkisto sisältää. Vapaakappaletyöasemat ovat erityisiä paikkoja, joilla verkkoarkistoon tallennettuja sisältöjä pystyy tutkimaan. Näitä työasemia on vapaakappalekirjastoissa ympäri Suomen sekä 2 muussa kirjastossa. Vapaakappaletyöasemilla ei tekijänoikeudellisista syistä voi kopioida tiedostoja eikä käyttää muistitikkua. Asemilta ei ole myöskään pääsyä internettiin. Mutta verkkoarkiston sisältöjä voi tulostaa, kuvata tai nauhoittaa ääntä kaiuttimien kautta omaan käyttöön. Kartoitamme suomalaiseen verkkoarkistoon kerättävää sisältöä myös yhteistyössä eri alojen asiantuntijoiden ja harrastajien kanssa. Jos sinulla on ehdotus yksittäisestä verkkosivusta tai kokonaisesta aihealueesta tallennettavaksi jälkipolville, niin voit ehdottaa sitä osoitteessa verkkoarkisto.kansalliskirjasto.fi/ehdota. Tervetuloa käyttämään verkkoarkistoa!